Moikka, mä oon Sanni Remaksilta ja ollaan täällä Sastamalan Keipyössä. Kasöörin polku 4 on osoite. 80 valmistunut yksitasoinen omakotitalo. Ja täällä on tilaa isollekin perheelle. Löytyy 4 makuuhuonetta, että lähdetään heti kierrokselle. Ovesta tullaan ja siinä on ensimmäisenä sitten molemmin puolin yhdet makkarit. Sitten päästään keittiöön. Pinnat ei mitään uusinta uutta ole, mutta on kuitenkin vaaleansävyinen keittiö. Ihan tämmönen ajaton malli ja hyvin mahtuu ruokapöytäkin tähän. Ja siellä vähän sitten pihamaatakin näkyy. Oravat tässä juuri hyppeli syömässä noita jyviä tuolta. Vähän päälle 1000 neliötä löytyy tonttia. Ja päästään sitten olohuoneen puolelle. Täällä on tosiaan lämmitysmuotona maalämpö, asennettu 2017, ja täällä on ollut 2 henkilön taloudessa sähkönkulutus vain noin 7-8000 kilowattituntia vuodessa. Sen lisäksi katolle on laitettu aurinkopaneelit ja siinä on 4 kilowatin inverteri, että sieltäkin sitten kesäaikaa sähkölaskut jää hyvinkin pieneksi. Jatketaan kierrosta. Tuosta vasemmalta löytyy sitten erillinen vessa. Ja suoraan edestä 4. makuuhuone. Takkahuonekin vielä löytyy. Täältä pääsee sitten tuonne takapihalle. Ja täällä sitten pesutila. Täällä on myöskin sitten WC-istuin, että 2 vessaa löytyy. Nämäkään ei mitään uusinta uutta, mutta vaaleansävyiset nämäkin. Sauna on remontoitu 5-6 vuotta takaperin ja siellä on puukiuas. Ja tulee piuha myöskin sitten, jos haluaa vaikka sähkökiukaan siihen rinnalle, niin onnistuu sekin. Myöskin ulko-ovet on uusittu ja sitten tuonne autotalliin on sähkökäyttöinen nosto-ovi, että sekin on näppärä nyt, jos haluaa talliin suoraan ajaa. Tässä on ainakin lämmitysjärjestelmät ja muut kunnossa, että ei muuta kuin pintaremontilla mieleiseksi.